Huomenta, Sonava täällä ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä toivon, että teidän päivä on lähtenyt käyntiin hyvin. Mä varmaan kuulostan siltä, että mä oon ottanut kasa jotain vitun rauhoittavia, mutta mä heräsin just äsken, joten ei huolta. Mä en käytä vielä mitään huumeita, ne on vaan vielä ihan kunnossa. Eli tänään mä ajattelin puhua teille yhdestä pelottavasta tappelusta. Se on periaatteessa Kung Fu Panda vs Donald Trump. Se oli niin pelottava, että mä paskoin mun housuun. Ei, mut mä oon nähnyt muutaman tappelun, ja yksikään tappelu ei oo ikinä ollut näin vitun outoa. Tää on periaatteessa siitä, kun 16-vuotias tyttö tappeli pummin kanssa, ja tää tyttö periaatteessa vitun tuhosi tän pummin. Ja jos sä oot 16, ja sä tappelet pummeja vastaan joka vitun päivä, sen takia, kun ne koittaa viedä sun leivät, niin musta vähän tuntuu siltä, että ei kuulosta susta oudolta, mut kaikki muut, paitsi vitun pummin hakkaajat, mä toivon, että tykkäätte tästä videosta. Jos tää on hyvä, pistäkää peukut pystyyn, koska jokainen, joka tykkää tästä videosta, saa oman pummin hakkaajan. Ihan vaan sen varalta, että jos joku vitun pummi koittaa viedä sun kengät. Ja mun puolesta me voidaan aloittaa. Eli tää tapahtuu about pari vuotta sitten. Oli kaunis päivä, linnut laulo, pummit laulo. No vaan tää on feikkiä, mä uskon, että pummit laulo. Okei, pummit ei laulanut, okei. Tai mistä mä vittu tiedän? Ehkä ne laulu, en mä voi tietää. Ei, mut mä olin mun friendin kanssa, jonka nimi on tässä videossa vaikka Jesse. Me oltiin ulkona, me tehtiin kaikkea ihan normaalia paskaa, niinku ryöstettiin autoja, että me saadaan rahaa heroiniin. Ja kaikki meni hyvin, okei. Ei, mut me mentiin Mäkkiin, ja kun me oltiin about sen Mäkin kohdalla, me huomattiin yksi juttu. Eli se Mäkin edessä oli ihan helvetin paljon about 16-vuotiaita tyyppejä, ja ne jutteli näille kahdelle pummille. Aluksi vaikutti jotenkin siltä, että ne riitelee, tai jotain tällaista, mut se ei loppujen lopuksi kuulu mulle, mä en ole mikään poliisi, joten me lähdettiin vaan Mäkkiin. Me syötiin, ja kun me oltiin syöty, me lähdettiin ulos, ja se Mäkkärin eessä oli enää kaksi tyttöä ja ne kaksi pummia. Muut oli lähtenyt. Ja se oli itsestään selvää, että ne kerjäs tupakkaa. Ne oli jatkuvasti silleen, että please, anna yksi, voit sä hakea meille, tai kaikkea tällaista. Ja mä en tiedä, että miksi. Ehkä Jesse halusi pillua. Mut se oli yhtäkkiä vaan silleen, että hei, mä voin heittää yhden röykin teille. Ja yksi niistä tytöistä oli kirjaimellisesti silleen, että kiitti oikeesti tosi paljon, te pelastitte meidän päivän. Ja me oltiin vaan silleen, että oot sä tosissas. Me heitettiin yksi tupakka. Sitten me oli vaan silleen, että joo, mut kun me ollaan koitettu saada koko päivä, te ootte oikeesti niin parhait, te ootte jumalia, te ootte niin parhait. Me oltiin vaan silleen, että mitä vittua, niinku kuinka koukus ihminen voi olla. Ei, mut Jesse antoi niille tupakan, ja me lähdettiin kävelle meille päin. Ja mä vähän spoilaan, mut ei, Jesse ei saanut pillua. Se meni suihkuun, se meni itkeä sinne, ja niinku se masentui niinku tosi pahasti. Sit tuli alkoholisti, ja se rupes käyttää huumeita. Okei, mä oon liian väsynyt, vaikka mä just niinku heräsin. Onks mulla joku vitun syöpä? Ei, mut me lähdettiin kävelle meille päin. Ja me oltiin kävelty jonkun matkan päähän siitä mäkistä, kunnes me kuullaan yhtäkkiä tää kova, paniikkinen ja aika vihainen huuto. Mä kuultiin, kun joku huutaa, että älä vittu koske muhun. Älä koske muhun. Ja mä oltiin silleen, että mitä vittua täällä tapahtuu. Ja kun me käännyttiin, mun on vaan pakko sanoa, että se näkyy. Ei ollut mikään kovin mukava. Eli Pasi 40V pummi oli tarttunut tätä tyttöä perseestä ja piti sitä kädestä kiinni. Niinku Pasi, mitä vittua? Ja se nimi ei oo Pasi, mut se näytti semmoset jätkältä, jonka nimi voisi olla Pasi. Pasi, mitä helvettiä sä teet? Se tyttö on 16, niinku, se on pummi, ei sillä pitäisi se seistää. Mä en tajuu ihmisiä. Eli mä sanoin Jesselle, että mennään sinne, koska niinku te varmaan tiedätte, mä oon tosi utelias. Esimerkiksi jos mä näkisin, että joku jätkä juoksee pistooli kädessä pankkiin tai kauppaan, mä varmaan menisin mukaan. Niinku, mä haluaisin tietää, mitä siinä käy. Onks mä liian utelias, niinku mä en tiedä. Eli me mentiin lähemmäs, ja mä en edes tiedä, et mitä kungfuuta tää muija harrasti, mä en oikeesti tiedä. Mut kun Pasi piti tää tytön ranteesta kiinni, aika helvetin aggressiivisen näköisesti, niin tää tyttö käänsi sen rannetta jotenkin tosi jännästi, otti Pasin kädestä kiinni, ja periaatteessa potkas Pasi päähän. Ja kaikki jää vaan kattoo sitä tilannetta, kuka ei mennyt väliin, ja Pasi vaan periaatteessa näytti siltä, että se menee kohti johonkin koomaan, se vaan katto kaikkialle ihan oudon näköisenä. Mut sen jälkeen Pasi nousi seisoo, ja periaatteessa tönäs tätä muijaa, ja tää tyttö veti sitä niinku avokämmenellä ihan täysiin naamaan. Ja Pasi vaan tipahti. Okei, se ei niinku, se ei sammunu tai nukahtanu, mut se vaan niinku tipahti, se vaan kaatu. Ja jengi vaan katsoi silleen, mitä vittua, ja
kaikkien piti tulla väliin, pitää siitä tytöstä kiinni sen takia, ettei se jatkaa enää, koska se saa kai joku kohtauksen. Mä en oikeesti tiedä. Se suuttui ihmeen paljon niinku, okei, jos joku Pasi 40V pummi koskis mua perseeseen, ottais mun ranteesta kiinni, kyllä mäkin varmaan vähän suuttuisin, mut niinku holy fuck. Ja sit joku mies rupes puhua sille tytölle, ja se tyttö vaan kertoo, että Pasi 40V pummi oli ottanut sitä perseestä kiinni ja ranteesta kiinni ja koittanut viedä sen tupakan. Ja mä vähän nauroin, mun on pakko myöntää, koska niinku joku Pasi 40V pummi tarttuu jotain 16-vuotias tyttöä perseestä kiinni. Ja siis se tyttö sanoi siinä vaiheessa, että se on 16. Siitä mä tiedän, että se on 16. Ja se otettiin poliisitkin sen takia, mut joku Pasi ottaa sen perseestä kiinni ja ranteesta kiinni ja koittaa viedä sen röökin. Ja sit tää muija periaatteessa vaan vitun tuhoa Pasin. Ja kaiken lisäksi se Pasin kaveri, se toinen pummi, oli kussu housuun. Mikä ihmisiä vaivaa? Kun tää jätkä nousi seisomaan, sillä oli märät housut. Niinku ihan helvetin märät housut. Mun on vaan pakko sanoa, että mä rakastan tätä paikkaa, missä mä asun. Täällä on Pasi 40V, joka tarttuu 16-vuotiaat tyttöä perseestä kiinni. Mut sinne soitettiin poliisit ja ne rupes puhua sille tytölle. Ja se tyttö itki loppujen lopuksi, ja Pasi oli vaan ihan helvetin tajuttomassa tilassa. Ja niinku, ne poliisit sanoi vaan meille, että menkää pois, tää ei kuulu teille, joten me lähdettiin pois. Mut joo, se oli periaatteessa siinä, ja mun on vaan pakko sanoa, että kun mä oon aikuinen, mä haluan olla just niinku Pasi. Niinku, kosketella alaikäisten tyttöjen persettä ja asu kadulla. Eikö se ois niinku tosi hyvä elämä? Okei, toi oli niin fucked up, mut niinku, mä toivon, että tykkäsitte. Tää oli ehkä pikkusen vähän niinku rennompi storytime video, ns, niinku jotain sinne päin. Koska mä ajattelin, että mun on vaan pakko puhua tästä. Koska tää 16-vuotias tyttö periaatteessa vaan tuhostas purkun. Mut niinku, joo, mä toivon, että tykkäsitte. Kiitos kaikille siitä palautteesta, mitä mä oon saanut. Ja niinku, te ootte vaan niin mahtavia. Tää kanava kasvaa niin helvetin hirveän nopeita vauhtia, että mä en edes pysy perässä. Ja se oikeesti ei ansiota. Mut tota, joo, me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!